Mun nimi on Mika Paavola, toimin Louhen toimitusjohtajana ja oma Google-tausta on sellainen 15 vuotta Googlea työelämässä käyttäneenä ja vähän pitempään sitten siviilissäkin niin administroinut ja sitten Eetu meillä sitten lyhkäisesti voit esitellä itsesi, ole hyvä. Yes, Eetu Kemppainen. Mä oon Louhella ollut nyt kohta pari vuotta ohjelmistoasiantuntijana, ohjelmistokehittäjänä tekemässä näitä teknisempiä hommia ja nyt sitten esitellään tätä AppSheetia. Joo, ja lyhkäisesti päivän agenda ihan nopeasti kerrataan, että mikä tämä AppSheet on ja minkälaisia mahdollisuuksia se niin kuin tuo ja oma rooli enemmän tietenkin tuommoisessa niin kuin liiketoiminnan puolella ja niin kuin Eetu tuossa totesi, niin hän on sitten se, joka oikeasti toteuttaa. Toki olen itsekin tehnyt AppSheetillä, koska se on niin helppoa, niin sitten on tehnyt joitakin ihan omaan tarkoitukseen olevia sovelluksia ja yritetään saada tästä sitten teille ideaa. Pidetään tämä sellaisena, että jos kysyttävää tulee, niin sieltä voi nostaa kättä tai huikata mikrofonin pois päältä ja sitten esittää kysymyksiä, niin pyritään. Meillä on tiivis tunti tässä, joten lähdetään menemään sitten eteenpäin. Yes. Tai chattiinkin voi laittaa myös. Toki, joo. No, AppSheet, mikä se on, jos ei ole tuttu, niin AppSheet on tämmöinen kooditon, eli no-code-työkalu mobiili- ja selainsovellusten rakentamiseen, eli pystyy tekemään sitten selainkäyttöliittymällä tai käyttämään joko mobiilissa. Mobiilissa se on niin kuin, sen alkujuuret on siellä mobiilissa, että se on siihen niin kuin tehty ja se niin kuin toimii erittäin hyvin mobiilissa ja niin kuin tämän tyyppiset sovellukset, mitä näillä yleensä tehdään, niin on mielellään myöskin käyttää mobiilissa, mutta toimii myöskin sitten selaimella, että ei tarvitse olla just se kännykkä siinä tai jos nyt sattuu olemaan koneella, voi niin kuin sitä samaa sovellusta käyttää. Se mitä se noin niin kuin lähtökohtaisesti sillä voi tehdä, niin voi kerätä niin kuin dataa, rikasta dataa, eli siellä voi olla lomakkeita, voi lukea viivakoodeja, voi yhdistää Google Mapsin paikkatietoa, kerätä allekirjoituksia, ihan tällaisia niin kuin kosketusnäytöltä kerättäviä allekirjoituksia ja tietenkin liittää valokuvia siihen mukaan. Voi myöskin lukea sitten noita QR-koodeja, jos sellaista tarvetta on. Ja niitä sitten voi miettiä, että missä sellaisia tilanteita on, mutta esimerkiksi viivakoodeja nyt jossain varaston inventaarissa tai jossain tällaisessa, niin ihan pystyy sitten käyttämään, rakentamaan sovelluksia siitäkin tarkoitusta varten. Sitten toki niin kuin koko idea on se, että pystyy rakentamaan juuri sellaisia sovelluksia, kun se oma liiketoiminta tarvii, eli keräämään juuri sitä tietoa juuri siinä muodossa, kun se on tarpeellista sitten sen jatkokäsittelyn kannalta. Ja sitten siihen on sisäänrakennettu tietoturvaa, integroituu myöskin, niin kuin tuolla myöhemmin todetaan, niin Google Workspace ja käyttäjähallinta on sikäli niin kuin varsin helppoa, että ei tarvitse erikseen hirvittävästi, jos ei halua, niin sitä käyttäjähallintaa niin kuin ihan älyttömästi, mutta voi tehdä tällaisia roolipohjaisia rooleja, niin kuin tuossa varmaan Eetullakin tulee sitten niin kuin esimerkissä, niin siinä on pari roolia ja sitten miten ne voi sitten erottaa toisistaan. Tunnistautumiseen niin kuin tietenkin käytetään Google-tiliä ja sitten voidaan niin kuin sitä käyttöä seurata tuolta raportointia. Näin mä jäänyt vähän kuvan alle, mutta tätä käytön raportointia voi sitten seurata myöskin. Ja jos ajatellaan nyt ei pelkästään niin kuin tietoturvamielessä, mutta ihan sitten kun rollaa, tekee sovelluksen ja sitten lähtee levittämään, niin näkee, että miten ihmiset on sitten ottanut sitä käyttöön, että pystyy sitten koulutuksilla tai paimentamalla sitten niin kuin aktivoimaan sitä käyttöä. Ja sitten sinne pystyy luomaan automaattisäätöjä, eli työnkulku ja workflowta, jos haluaa englantia käyttää, ja tämmöisiä botteja, joilla sitten voi tehdä, ja siellä voi tietenkin erilaista viestiä lähettää, push-notifikaatiota, ja sitten siellä voi olla erilaisia triggereitä, ehtoja, ja sitten niitä voi sitten haarauttaa, että jos näin, niin jos tämä ehto täyttyy, niin sitten mennään tätä polkua pitkin tai sitten jotain toista polkua. Eli se pystyy niin kuin käytännössä rakentamaan aika erittäinkin niin kuin monipuolisia sovelluksia. Kyllä, ja pystyy myös kutsumaan ulkopuolisia palveluita ton kautta, että se ei rajoitu vaan sitten siihen AppSheetiin. Kyllä.
Ja niin kuin todettu tuossa, niin integroituu täysin siihen Google Workspaceen, ja me Louhessakin käytetään tätä omassa työssä, ollaan rakennettu erilainen muun muassa tämmöinen incidentinhallintajärjestelmä, että jos tulee joku tietoturva-incidentti tai jotain muuta, niin sitten pystytään ruveta siihen keräämään tietoa, ja siitä syntyy meille sitten logitieto, ja sitten voidaan merkitä sen niin kuin ratkaistuksi, kun se on saatu selvitettyä. Yksi esimerkki siitä, mihin tällaista niin kuin voi helposti käyttää. Ja se nykyään sitten, ja oikeastaan voisi sanoa, että enenevissä määrin myöskin sitten integroitu näihin Google Workspacein muihin sovelluksiin, kuten Gmailiin, Sheetsiin. Viimeisimpänä tuli Docsiin, voi upottaa AppSheet-sovelluksia osaksi Docs-dokumenttia, ja sitten tietenkin täällä chat-tiloissa voi myöskin, eli Google Chatissa voi sitten myöskin käyttää sitä AppSheetia, tavallaan on yksi käyttöliittymä enemmän siihen, ei tarvitse olla just se mobiilikännykkä tai muuta, mutta että se voi niin kuin upottaa osaksi muita työnkulkuja ja tiedonkeruuta hyvin monipuolisesti tuolla Google Workspaceissa. Sitten sitä voi liittää myöskin muihin, kuten Microsoft M365, Dropbox, Salesforceen, tämmöisiin muihin sovelluksiin sitten myöskin täydentämään sitten jotain tiedonkeruuta tai muuta. Ja sitten voi sitä tietoa useimmissa meidän omissa sovelluksissa, kun ollaan tehty, niin ollaan käytetty tietokantana Google Sheetia. Ja riippuu tietenkin sitten, että paljonko on tapahtumia, minkälaista volyymia siellä, mutta sillä pääsee hyvin liikkeelle ja se on hyvä tapa niin kuin harjoitella, mutta sitten voi myöskin sitten ihan käyttää oikeita tietokantoja tarvittaessa ja liittää niin kuin siihen, jos se tiedon määrä sitten kasvaa niin kuin merkittävästi. Et siinä oikeastaan lyhkäisesti pystyy tekemään just sellaista, kun haluaa kerätä sitä tietoa siinä muodossa, kun tarvitsee, voi automatisoida työnkulkuja ja sitten se voi integroida osaksi sitä muuta päivittäistä tekemistä nyt sen Google Workspacein kautta, mikä on se kaikista kuitenkin ehkä tyypillisin käyttötapaus, niin sitten saa hyvin tämmöisen kokonaisvaltaisen niin kuin ratkaisun aikaiseksi ja osoittaa vaan sitä myöskin niin kuin Google Workspacein osalta sitä, että kuinka monipuolinen sen on ja voi laajentaa sitä toiminnallisuutta sitten omien tarpeiden mukaan. Ja nykyään tämä lisenssiointi mielessä, niin tässä Google Workspace, Googlehan tuossa aikaisemmin tänä vuonna ilmoitti, että tämä AppSheet Core, joka on nykyään siis osa kaikkia Google Workspace-tilauksia, ja se riittää hyvin moneen, että sitten siitä on muutama maksullinen versio sitten sen lisäksi, josta joutuu maksaa vähän ekstraa, jos on sitten jotain isompia vaatimuksia, mutta tämä, mitä nyt tänäänkin nähdään, niin perustuu ihan tähän Core, joka pitäisi teillä kaikilla olla käytössä, jos käytätte Google Workspacea. Mennään, joo, ja tässä nyt yrität johdantona sitten tuohon Eetu-kohta päästetään irti, että mikä on semmoinen tyypillinen käyttötapaus, että missä voi niin kuin ajatella, että kannattaisiko AppSheetia nyt sitten harkita, niin käytännössä itsekin paljon käytän Google Formsia edelleen erilaisen tiedonkeruun ja firman sisällä jotain tarviketilauksia ja muuta tehdään. Niin kuin, ja Google Formsilla kerätään tietoa, sehän on näppärä ja helppo ja se kivasti integroituu siihen Google Sheetiin ja voi sitten vaikka Looker Studiolla rakentaa erilaista raporttia siihen päälle. Mutta sitten Formsissa, kun ollaan tehty asiakkaillekin erilaisia projekteja, sitten, niin sitten tulee tietyt rajat siinä tulee nopeasti vastaan. Ja yksi on sellainen, mihin aika usein törmää sitten, että niitä Formsin valintoja, kun sitten jossain kysymyksessä esimerkiksi on niin kuin joku alasvetovalikko, että mitä vaihtoehtoja siellä on, niin niitä ei pysty siihen muuta kuin sen Formsin kyselyä mennä päivittämällä, niin sitten päivittämään niitä vaihtoehtoja. Ja AppSheet on sitten tässä pystyy niin kuin tekemään sen sovelluksen sisällä suoraan myöskin lisää niitä vaihtoehtoja. Eli ei tarvitse olla niin, että se on etukäteen syötetty sinne, vaan sitten jos vaikka nyt tämmöinen projektiseurantatuntikirjausjärjestelmä nyt niin kuin tässä esimerkissä on, niin sitten jos lennosta tuleekin uusi projekti, niin sen pystyy sitten sitä lennosta myöskin sen sovelluksen sisällä perustamaan sinne.
Ja sitten jos halutaan käyttää jotain tietoa, jota on just syötetty sinne, niin jonkun toisen kysymyksen vaihtoehtona, niin se ei myöskään niin kuin Formsissa onnistu. Ja tämä on semmoinen tyypillinen toinen tapaus, missä sitten täytyy ruveta miettimään, että miten se asia ratkaistaan. Ja AppSheet on hyvä vaihtoehto siihen. Sitten kolmas on tämmöinen, jos tätä tuntikirjausta nyt jatketaan esimerkkinä, niin sittenhän se on kiva, kun tunteja kirjaa, niin jos nyt omia tunteja kirjaa, no ei ehkä muista, että mitä just viimeksi on syöttänyt, niin on helppo näyttää, että mitä on aikaisemmin syötetty ja mahdollisesti myöskin sitten tehdään niitä muokkauksia sinne aikaisempiin, jos siellä on jotain kirjattu väärin, niin vaikka väärälle projektille, niin voi vaihtaa sitten sen projektin. Että kyllähän se siellä Formsissakin, jos ajatellaan, että Formsilla kerää tiedot sinne sheetiin, niin sitten voi mennä sinne sheetille muuttaa, mutta tässä se kaikki toimii niin kuin siinä samassa sovelluksessa. Ja sitten voi olla tämmöisiä monimutkaisempia valintoja, joita nyt ei tänään ole tarkoitus tuossa, koska aikarajoitteita on, mutta voi olla niin, että jos on sitten olisi tämmöinen projektiseurantaesimerkki, niin sulla on useita asiakkaita ja asiakkailla on useita projekteja, niin sen sijaan, että se niin kuin Formsissa helposti käy sitten, että sulla on sitten kaikki projektit on yhtenä pitkänä listana, kaikkien asiakkaiden kaikki projektit on yhtenä listana, niin tässä voi tehdä sellaisia rakenteita, että ensin valitaan asiakas ja sitten näytetään vain sen asiakkaan projektit, mille se kirjataan, niin tulee sitten vähemmän niitä virhekirjauksia ja niin se toimii. Tämä on oikeastaan niin kuin johdantona, että jos olette käyttänyt Formsia ja tunnistatte jotain tämän tyyppisiä, tai jossa Formsin niin se on niin kuin yksi lähtökohta, ja sitten toisia lähtökohtia on, jos haluaa katsoa, niin sitten AppSheetillähän on kattava templaattikirjasto, niin sieltä voi käydä kattoon, tai sitten tai kauppa.koodi.fi, niin siellä näkyy niin kuin meidän tekemiä projekteja, ja osa niistä on sitten tehty AppSheetillä ja osa jollakin muulla, mutta siellä on myöskin tämmöisiä käytännön esimerkkejä siitä, että mitä kaikkea, jos haluaa jotain ideoita hakea, että mihin sitä sitten voisi käyttää, niin sieltä voi niitä löytää. Se templaattikirjasto on aika kiva, ja sitä kannattaa selailla, jos on asiasta kiinnostunut. Eetu, ole hyvä. Nyt vuoro sitten käytännön juttuihin. Yes. Eli jatketaan tuolla äskeisellä tuntityökirjausjärjestelmää esimerkillä. Mä esittelen aluksi tämmöisen valmiin AppSheet-projektin, jossa on työtunteja ja sitten projekteja. Työtunteja kirjaa työntekijät ja projekteja kirjaa työnjohto. Niin siinä tulee sitten kaksi eri roolia, joilla pitää olla vähän erilainen näkymä molemmilla. Mäpäs vaihan tätä välilehteä. Eli tämän näköinen siitä sitten tulee. Täällä on mä oon nyt työnjohdon näkymässä ja pystyn näkemään kaikkien työntekijöiden kirjaamia tunteja. Täällä on kyllä myös itse työnjohdonkin kirjaamia tunteja ja täällä on projekteja. Niitä voi ryhmitellä tilan mukaan, että onko ne minkälaisessa tilassa, ja tänne voi kirjata laskutusnumeroita ja muuta. Täällä on tämmöinen lisää-nappi. Näin. Aloittamatta. Tänne voi lisätä kaikenlaisia lisätietoja, kuten laskutusnumeroa ja asiakasta ja muuta sen sellaista. Ja nyt mä voisin näyttää, että miten tähän tilaan päästään yksinkertaisesta Google Sheetistä. Vaihdetaanpas nyt Google Sheetsiin. Eli voi olla, että teillä on firmassa joku tämän tyylinen tilanne, että on tullut kerättyä työtunteja ja muuta tietoa johonkin sheetiin tai tietokantaan tai mihin onkaan. Ja se voi olla about tämän tyylisessä muodossa, että on päivämäärää ja kestoa ja työn tyyppiä ja työntekijää ja projektia ja niin edelleen. Ja sitten toisella Sheetsin välilehdellä voi olla projekteja
ja niihin liittyviä lisätietoja, niin kuin tässä nyt on. Ja käyttäjiä tai työntekijöitä tässä nyt. Käytetään käyttäjänimitystä. Nyt mä haluan tehdä tästä AppSheet-sovelluksen, niin ehkä tavallisin tapa, miten tehdään näitä AppSheet-sovelluksia on, että mennään osoitteeseen appsheet.com ja mennään täältä Create-puolelta tekemään joko niin, että tehdään valmiin datan pohjalta se, tai sitten tehdään ihan tyhjästä, jolloin sä luot sen tietokannan sen sovelluksen luonnin yhteydessä. Tai sitten voi aloittaa tämmöisestä valmista pohjasta, josta Mika mainitsikin. Mutta tehdään nyt tällä kertaa näin, että mennään täältä Google Sheetsistä kohtaan AppSheet ja sitten vaan Create an App. Nyt se heitti mut tämmöiselle sivulle. Se raksuttaa pienen hetken ja laittaa tämän sovelluksen aluilleen. Sillä aikaa, kun se siinä raksuttaa, niin mä käynnistän täältä tämmöisen pienen kyselyn, mihin toivoisin vastausta tuonne oikeaan, vaan ihan mielenkiinnosta, että oletteko jo käyttänyt AppSheetia. Siihen voi ihan rauhassa vastata, niin katsotaan sitten. Jos kohta tulee Mikalta se kysely, mutta täältä näyttää sitten AppSheetin käyttöliittymä. Tämä heittää aluksi tämmöiseen Learning Center-nimiseen paikkaan. Ja täältä se ehdottaa, että laita teemaa ja katso dataa ja lisää käyttäjiä. Ja sitten täällä ihan oikealla sivulla on tämä itse sovellus, jonka se on jo meille luonut. Ja tätä voi nyt sitten muokata oman maun mukaan aika vapaasti. Mutta tehdään vaikka hauskin juttu ensin, eli väritykset. Laitetaan vaikka jotain Godin värinä. Tässä olikin valmiina tämmöinen kiva sininen. Voi laittaa tummaa teemaa ja vaaleita teemaa ja muuta tällaista. Mutta aloitetaan täältä data-paikasta. Tämä on se, missä tulee käytettyä kaikista eniten aikaa tässä AppSheetissä. Eli se nyt toi tämän käyttäjät Google Sheetin tänne. Ja tässä näkyy sitten sen käyttäjät Sheetin sarakkeet, nimi, sähköposti ja rooli. Mutta se ei nyt tuonut oletuksena niitä muita kahta projekteja ja työtunteja, niin lisätään ne tuolta plus-napista. Klikkaan vaan add. Se osasikin ehdottaa jo näitä tauluja. Add table-tunnit. Noin, nyt meillä on kaikki data tuotu tähän sovellukseen. Ja se nyt tekikin tänne tämmöisen projektit-näkymän. Se arveli, että halutaan varmaan nähdä, mitä projekteja meillä on. Täältä alhaalta, kun klikkaa vievin alta tätä nimeä, niin se heittää tällaiseen, mistä voidaan säätää, että miltä tämä näkymä pitäisi näyttää. Eli täällä on nyt erilaisia esitystyylejä, on deck, table, vähän tiiviimmän näköinen ja gallery, yksityiskohtaa, että mennään yksi kerrallaan ja muuta, mutta omasta mielestä tämä deck on ollut varmaan kaikista hyödyllisin. Meillä on nyt projekteille ja käyttäjille oma näkymä. Tehdään sitten yksi vielä niille työtunneille. Eli mä painan tuosta plussaa ja sitten tämä antaa
AI-ehdotuksia. Nämä yleensä ei ole kauhean hyviä, niin voi klikata tästä vaan, että create a new view. Tehdään ihan oman maan mukaan. Omat tunnit voi olla tämän nimi. Ja laitetaan tämä käyttämään näitä tuntitietoja. Ja nyt meillä onkin täällä tuntikirjauksille oma näkymä. Mä haluan, että se on tommonen deck-tyyppinen. Ja sitten mä voin säätää, että mitä tietoja niistä tunneista näytetään näissä eri kohdissa. Ja tämä avuliasti antaakin jo tämmöisen kynänkuvan, mistä mä voin painaa. Ja sitten tämä heittää tähän oikeaan paikkaan, mistä tätä säädetään. Ehkä hyödyllisintä olisi nähdä tässä primaari otsikkona projektin nimi. Sitten ehkä huomiot, jos niitä on. Ja sitten tuohon oikealle voidaan laittaa vaikka kesto. Näin. Nyt tässä huomaan, että tämä näyttää nämä kestot kellon aikoina, joka ei ole se, mitä me halutaan, vaan me halutaan, että se näyttäisi vaikka 7.2.30, jos on 7,5 tuntia oltu töissä. Eli mä voin mennä täältä data-osiosta tänne tunnit. Ja nyt mä näen, että hours, eli tässä nyt haetaan tätä työn kestoa, niin tähän tyypiksi tämä AppSheet on laittanut time, joka kuulostaa ihan hyvältä, että se olisi aika, mutta se mitä me halutaan on kesto, joka on vähän erityyppistä dataa, niin voidaan valita täältä duration. Ja nyt se näyttää vähän paremmalta, näyttää tunnit, minuutit ja sekunnit, mutta sekunteja me ei kyllä tarvita, se ei ole niin tarkkaa, niin voidaan painaa täältä kynästä, joka avaa sitten lisäasetuksia. Ja nämä lisäasetukset riippuu siitä, että minkälainen tyyppi tässä on valittuna. Keston asetuksista löytyy tämmöinen ignore seconds, joka tarkoittaa, että ei merkitä sekunteja, ei näytetä sekunteja, vaan ollaan minuutin tarkkuudella. Nyt mä oon tehnyt tuon muutoksen, niin mä voin painaa täältä save. Kannattaa aina vähän väliä painaa, että ei vaan menetetä edistystä. Nyt tämä valittaa, että täällä on vääränlainen initial value, eli niin kuin, vääränlainen oletusarvo. Jos mä rullaan tätä oikealle päin, niin tämä AppSheet oli automaattisesti laittanut tänne tämmöisen oletusarvon, joka tulee tämmöisestä time now-formulasta, funktiosta. Mä otan sen pois, ettei anneta tälle minkäänlaista oletusarvoa. Annetaan sen olla tyhjää, sitten tallennetaan ja katsotaan lähteekö tuo virhe pois. Eli tässä AppSheetissä leikitään tämmöisillä samanlaisilla formuloilla, mitä on Excelissä ja Sheetsissä. Että jos ne on tuttuja, niin sitten AppSheetin opettelu ei ole mikään ongelma. Nyt alkaa näyttää paremmalta, kesto näkyy siellä oikeassa reunassa. Ja ehkä seuraava juttu, mitä voisi säätää, on tämä, että tämä näyttää nyt tämmöisen projektin sisäisen ID:n, eikä sitä projektin niin kuin näyttönimeä, joka voisi olla vähän kivemman näköinen, kuten täällä Sheetsissä on ihan nimisarake erikseen ja ID-sarake erikseen. Sen mä voin laittaa menemällä tähän taas tänne Viev-paikkaan, tälle omat tunnit kohdalle ja katsotaanpas. Mä oon valinnut tänne tämän projekti kohdan. Painetaan tuosta silmästä. Okei, nyt mä tiedän mistä tämä johtuu. Eli täällä tunnit
tunnit-osiossa. Tämä AppSheet ei ole osannut vielä yhdistää projektia, tätä projektisaraketta tähän projektit-tauluun. Eli se on nyt vaan ajatellut, että ainoat mahdolliset arvot, mitä tähän voidaan laittaa, on nämä projekti A, projekti B, projekti D, projekti C. Mutta se ei ole se, mitä me halutaan. Me ei haluta, että tämä on tällainen, vaan me halutaan, että tämä projektisarake on viittaus toiseen tauluun. Ja siinä tapauksessa tähän voidaan laittaa tämmöinen ref tai reference, eli viittaus niminen tyyppi. Ja me halutaan hakea projektit-taulusta arvo. Näin. Sitten mä voin valita, että onko tämä, millä tavalla tämä vaihtoehto esitetään, että onko se, laitetaan tästä drop-down, niin mä näytän, miltä se näyttää. Tallennetaan tässä välissä. Ja nyt se näytti siltä, että se osasikin jo hakea. No niin, nyt se osasi hakea sinne projektin nimet oikein. Eli vaikka näissä tuntikirjauksissa on projektina tämä projektin koodinimi, niin tämä AppSheet näyttää sen projektin näyttönimen. Koska me ollaan tehty täällä nyt tämmöinen yhdistely, että projektisarake viittaa projektitauluun. Nythän tämä alkaa näyttää jo paljon paremmalta. Tätä voisi vähän tiivistää. Tässä on vähän tämmöisiä ylimääräisiä nappeja, mitä ei nyt ehkä tarvita. Niin mä voin laittaa Show Action Bar vaihtoehdon pois. Niin se näyttää nyt tiiviimmältä, mutta nyt me ei tiedetä mille päivälle mikäkin näistä osuu, niin nämä voisi ryhmitellä vaikka päivämäärän mukaan. Niin täällä on tämmöinen group by, haetaan tähän date, ja nyt se menee väärässä järjestyksessä, niin laitetaan descending. Nyt tämä näyttää työtunnit oikeassa järjestyksessä. Näin. Ja tässä on nyt tämmöinen pieni probleema, että tämä näyttää tämän päivämäärän tämmöisellä jenkkityylillä, joka ei ole ihanteellista meille suomalaisille, niin tähän ei ole AppSheetillä semmoista NS-kunnollista ratkaisua, mutta yksi tapa, miten tätä ollaan parannettu, on se, että laitetaan tämä päivämäärä semmoisen formaattiin, että on vuosi, kuukausi, sitten päivä, joka on vähän luettavampi ja sen saa niin kuin aakkosjärjestyksessä järjestettyä. Eli me halutaan nyt luoda tämmöinen laskettu kenttä tästä päivämäärästä niin, että se ei näytä sitä tässä väärässä muodossa, vaan se näyttää sen siinä muodossa, minkä voi aakkosjärjestyksessä järjestää. Voin täältä lisätä tämmöisen virtuaalisen sarakkeen ja annetaan sille nimeksi vaikka, että näyttöpäivämäärä. Ja nyt tämä pyytää formulaa, että miten tämä sarake lasketaan, niin nyt aukeaa tällainen expression assistant, jolla voidaan suht helposti kirjoittaa näitä eri formuloita. Mä satun tietämään, että text-niminen funktio on se, mitä me tähän tarvitaan. Tämä on vähän tämmöinen vippaskonsti, jota tässä joutuu käyttämään, mutta tämän kun kerran oppii, niin se ei nyt silleen maailmaa
kaada. Eli täällä on tämmöinen Help me with expressions-nappi, joka heittää dokumentaatioita ja sieltä löytää hyvin apua sitten näihin. Ja tämä näyttää, että nyt meillä on käytettävissä tässä formulan kirjoittamisessa näitä taulukon muita arvoja. Tässä nyt käytetään tätä päivämääräarvoa. Eli mä haluan sen siihen muotoon, että ensin tulee vuosi, 4 vuoden numeroa for year, kuukausi ja päivä. Ja tämän pitäisi nyt näyttää se päivämäärä semmoisessa muodossa, mikä on vähän luettavampi. Eli mä nyt loin ton sarakkeen ja nyt mä laitan tähän datein sijalle näyttöpäivämäärä. Nyt se näyttää blankkia, mutta tämä on aika tyypillistä silloin, jos ei ole tallentanut projektia. Niin se menee joskus vähän sekaisin, mutta kun tallentaa, niin sitten se laskee uudelleen nämä kaikki arvot ja nyt se näyttää vähän paremmalta. Sitten Eetu, tuli kysymys, okei, joo. että voiko olla niin kuin muodossa dd.mm niin kuin tässä kotimaisessa muodossa? Sen pystyisi laittaa kyllä tuohon, mäpäs näytän. Voidaan laittaa tähän vaikka dd-mm-yy, mutta mäpäs näytän mikä ongelma siinä sitten tulee. Tallennetaan. Koska nyt tämä tulee niin kuin tekstimuodossa ja meillä on täällä näkymän asetuksissa tämä järjestely tämän näyttöpäivämäärän mukaan, niin se järjestelee sen niin ensin se päivän arvon mukaan ja sitten vasta kuukausi. Ja jos on 22.11. tai 22.10., niin ne tulee peräkkäin. Eikä niin, että 21.10. tulisi tuon 22.10. jälkeen. Niin, no tässä sattuu olemaan kaikki silleen, että se menee oikein, mutta pystynköhän mä nyt luomaan vaikka laitetaan tuo edit-moodi pois jollekin viime kuulle. Tyyppi. Tämä pitää nyt vielä korjata, tämä täyttäminen ei ole vielä täydellistä. Eli nyt tuli tämä viime kuun kirjaus tämän päivän kirjauksen yläpuolelle, koska se päivä on niin kuin suurempi. Niin siinä tulee sellainen ongelma. Mutta silloin jos on vuosi ensin, sitten kuukausi ja sitten päivä, niin sitten se menee aakkosjärjestyksessäkin oikein. Eli siis perushaaste tässä tavallaan AppSheetin kanssa on nyt siis se, että siellä ei ole sellaista aitoa date-tyyppistä formaattia, joka että sitä voisi vapaasti niin kuin muotoilla sellaiseen kotimaiseen muotoon, jolloin sitten tietenkin se voisi aikajärjestyksen sortata, vaan tässä mitä Eetu teki, niin Eetu teki tämmöisen näyttöpäivämäärän mukaisesti, joka on tekstikenttä, ja silloin se teksti tietenkin menee aakkosjärjestyksessä, ja sen takia toi muoto, missä vuosi, kuukausi, päivä, niin sitten ne aakkostuu oikein. Et se on nyt tällä hetkellä tämän AppSheetin ominaisuus, että sinne ei valitettavasti saa sellaista päivämäärän muotoilua, niin kuin voi vapaasti valita oikeastaan. Niin. Joo, sitten voisi käydä läpi vähän näitä tyyppejä, että tämä AppSheet aina yrittää arvata, että minkä tyyppistä dataa sieltä sheetistä tulee, mutta aina se ei osaa arvata oikein, kuten nähtiin tämän projektin kanssa, että se piti olla viittaus toiseen tauluun.
Mutta tämä date vaikuttaa oikealta. Se on päivämäärä, kyllä. Kesto on kesto. Tyyppi voisi olla semmoinen, että meillä on vähän niin kuin, tai siis se, että meillä on valmiita vastauksia. Sen tyypin nimi on enum, ja se tarkoittaa vaan, että meillä on nyt täällä vaikka tavallinen työvaihtoehto. Toinen on, että ylityö 50%, ylityö 100% ja niin edelleen. Laitetaan done. Ja nyt jos mä menen lisäämään työtuntia, niin sitten se antaa nämä vaihtoehdot tähän. Tälleen ihan käyttäjäystävällisessä muodossa. Sitten tämä user pitäisi myös olla viittaus tähän meidän käyttäjätauluun. Eli laitetaan taas ref, joka tarkoittaa referenssiä. Käyttäjät. Sitten laitetaan, että done. Ja nyt se antaa meille mahdollisuuden valita, että kuka tämän on kirjannut tai kuka on tehnyt tämän työn. Mutta tässä tapauksessa siihen voisi laittaa vaan pakotetusti sovelluksen käyttäjän sähköpostiosoitteen. Eli tätä ei pitäisi pystyä nyt muokkaamaan. Ja se tehdään nyt sitten niin, että laitetaan tänne initial value, eli oletusarvoksi user email. Ja AppSheet tarjoaa siis tämmöisen funktion, joka sitten vaan palauttaa käyttäjän sähköpostiosoitteen. Ja sitten laitetaan vielä toi editable pois, niin nyt se tulee tuohon väkisin. Ellei sitten ole sellaista käyttötapausta, että halutaan, että voi syöttää jonkun toisen puolesta tunteja. Se on sitten niin kuin sen liiketoiminnan ja toimintatavan logiikkaa, että minkälaista tarvetta sitten halutaan Kyllä. toteuttaa. Jep. Ja nämä loput näyttääkin ihan hyvältä. Nämä tyypit on ok ja AppSheet tietää nyt, että mitä tänne halutaan. Tuossa on nyt tuommoinen varoituskolmio, mä taidan tietääkin, mistä se johtuu. Mennään tänne käyttäjät puolelle ja tehdään sama juttu, katsotaan, että onko nämä tyypit oikein. Tässä tulee nyt vastaan tämmöinen asia kuin key tai ID, eli meillä pitää olla aina joku yksi käsitteinen arvo, jolla me viitataan tiettyyn riviin. Ja käyttäjissä se on aina sähköpostiosoite. Eli kahdella käyttäjällä ei voi olla sama sähköpostiosoite, mutta sama nimi saattaa olla. Eli keyksi tulee aina tämä email. Ja label on sitten, mikä on semmoinen niin kuin näyttöarvo, että mitä me halutaan näyttää, koska se voi olla, että tässä avaimena olisikin joku satunnainen jono, jotain merkkejä, mitkä ei kerro mitään, niin se ei ole kovin hyödyllistä, niin voidaan valita täältä joku muu sarake sitten kertomaan enemmän tästä rivistä. Eli kuten voi nähdä, että jos mä laitan tuon labelin nyt emailiksi, niin se näyttää tässä, että käytetään sähköpostiosoitetta ja tässä sitten käytetäänkin nimeä. Voidaan käyttää oikeastaan mitä näistä halutaan, mutta nimi on näistä varmaan hyödyllisin. Tallennetaan. Nämä loput näyttäisikin olevan ihan ok. Projektit. Asiakas voi olla tekstityyppinen, nimi voi olla nimityyppinen. Status voisi olla myös
vaan muutama valmiiksi valittu vaihtoehto, kuten valmis työn alla tai aloittamatta. Ja sitten jos me mennään tekemään näitä projekteja, niin se antaa taas tämmöiset helpot vaihtoehdot tänne. Laskutusnumero voi olla tekstiä, ID voi olla tekstiä, tallennetaan. Tässä alkaakin jo pikkuhiljaa muodostumaan oikean tyyppistä dataa. Nyt sitten, mitäs tästä nyt vielä puuttuukaan, voisi tehdä sen, että jos mulla on roolina admin, niin sitten mä pystyn katsomaan kaikkien muiden työntekijöiden tunteja. Jos mulla on roolina employee, niin sitten voin katsoa vain omia tunteja. Tässähän on itse asiassa nyt se ongelma, että meillä ei ole mitään suodatusta tässä omien tuntien kohdalla, vaan tämä näyttää kaikki. Eli mä oon nyt omalla käyttäjällä täällä, ja tämä näyttää Matti Meikäläisen riviä täällä. Niin tehdäänpäs tästä tunnit taulusta tämmöinen suodatettu näkymä. Painetaan tästä plussaa. Tämä yrittää taas ehdottaa jollain AI:lla tämmöisiä, mitä saattaisit haluta, mutta mikään näistä ei nyt ole se, mitä haluttiin. Niin, täällä on Create a Custom Expression, eli tehdä oma formula tänne. Että millä perusteella me suodatetaan nyt nämä rivit. Ja se perustehan on yksinkertaisesti, että jos käyttäjän sähköpostiosoite on sama kuin tuntikirjauksen käyttäjä sähköposti. Oikeastaan me laittaa se varmaankin näin. Tämä on nyt tämmöistä AppSheetin omaa formaattia, että tämä nyt varmaan näyttää aluksi vähän sen hämmentävältä, mutta kannattaa katsoa sitten netistä lisää tutoriaaleja ja dokumentaatioita ja esimerkkejä ehdottomasti, että miten näitä tänne laitetaan. Katsotaan toimiksi toi ekalla yrityksellä. Annetaan sille vielä nimi omat työtunnit. Ja mä vaihdan nyt tänne näkymään. En laitakaan tätä tunnit taulukkoa, vaan laitetaan omat työtunnit taulukko. Ja tallennetaan. Otetaan näkyykö täällä nyt pelkästään mun rivejä. Eetu Kemppainen. Miksiköhän tää heittää nyt tänne? Eetu Kemppainen. Hyvältä näyttää. Joo, nyt täällä on vaan mun kirjaamia rivejä. Eli tehtiin tästä tämmöinen suodatettu näkymä. Ja sitten tehdään vielä pikaisesti semmoinen näkymä, joka näyttää kaikki työtunnit, jos on työnjohtaja. Eli tästä voi tehdä duplikaatin tästä omat tunnit näkymästä. Ja laitetaan tänne, että kaikkien työtunnit. Ja nyt käytetään sitten tätä tunnit taulukkoa. Tämä voisi oikeastaan tulla ihan tänne menuun. Eli tästä voidaan päättää, että mihin tämä tulee tämä näkymän nappi. Nyt se on täällä vähän niin kuin piilossa, mutta se voisi laittaa myös tänne alapalkkiin. Ja tässä voisi olla hyödyllisempää nähdä tämän työntekijän nimi ja ehkä sen alla, tai oikeastaan laitetaan projektinimi
ensimmäiseksi sitten vaikka käyttäjän nimi ja kesto. Nyt se näyttää aika kivalle. Ja nyt tämä näkymä laittaa semmoiseksi, että jos mä oon työnjohdossa, niin sitten se näkyy, ja jos en ole työnjohdossa, niin sitten tämä ei näy. Eli tämä on tämmöinen display-paikka, mistä tätä voi säätää. Ja tänne voi taas laittaa tämmöisen formulan, jonka perusteella tämä laitetaan. Ja tässä nyt tullaan käyttää tämmöistä lookup-nimistä funktioa, joka on sama kuin Sheetsissä XLOOKUP tai VLOOKUP, ja mitä näitä onkaan. Ja Excelissä on varmasti samat. Eli me halutaan katsoa, että onko tämän käyttäjän rooli admin, ja jos rooli on admin, niin sitten näytetään tämä näkymä. Ja jos rooli on joku muu kuin admin, niin sitten ei näytetä. Eli haetaan käyttäjän sähköpostiosoitteella käyttäjät taulusta kohtaa email, ja me halutaan palauttaa sieltä rooli niminen sarake. Ja tässä näkyy sitten, että tämä tämän taulun rakenne. Ja jos tämä on admin, niin sitten tämä formula palauttaa true, ja silloin se näytetään. Ja tämä myös näyttää sanamuodossa nämä formulat, joka voi helpottaa sitten tätä lukemista. Että se niinku kääntää ihan englanniksi ton formulan. Laitetaan save. Ja näkyyköhän se nyt? Se näkyy vielä, koska mä oon työnjohdossa, mutta nyt mä haluan katsella tätä sovellusta jonkun muun näkökulmasta, niin mä vaihdan vaan tästä Preview App As-kohdasta nimen. Mä laitan tähän, että Matti. Matti ei ole työnjohdossa, ja Matti ei nyt myöskään näe tätä kohtaa tästä sovelluksesta. Hän näkee vain omat tunnit ja käyttäjät ja projektit. Ja tässä alkaa aika pikkuhiljaa loppumaan, mutta samanlaisella periaatteella tänne voi laittaa vaikka tänne projektit tauluun käyttöoikeuksien hallintaa, että jos olet työnjohdossa, niin sitten pystyt muokkaamaan projekteja. Jos et ole työnjohdossa, niin sitten et pysty muokkaamaan. Ja muistan kohan mä ulkoa, että miten mä sen tein viimeksi. Jos mä sen äkkiä tänne kirjataan. Jos on admin, niin sitten voi tehdä kaikki muutokset, all changes. Jos ei ole admin, niin sitten read only, voit vain katsella. Nyt jos mä Matin näkökulmasta tätä projektit kohtaa katselen, niin mun ei pitäisi pystyä muokkaamaan projekteja. Jep. Ei ole enää semmoista muokkausnappia täällä. Ja siinäpä se aika lailla oli. Voin vielä näyttää tätä vähän valmiimpaa versiota tästä. Että täällä on paljon muutakin täällä AppSheetissä, mihin ei ollut nyt aikaa lähteä kehittämään, mutta täältä saa näitä automaatioita esimerkiksi, että kun tulee uusi projekti, niin sitten lähetetään kaikille vaikka ihan perusilmoituspuhelimeen tai muuta. Ja sitten saa näitä Google Chattiin saa liitettyä myös AppSheetia, jolloin ei tarvitse poistua Google Chatista, vaan sieltä voi vaikka
SÖ-porukan keskustelun lomassa lisätä projekteja ja työtunteja. Ja nyt mä pystyisin täältä Securityn kohdasta kutsumaan työkavereita tähän sovellukseen, jolloin he pystyvät sitten käyttämään tätä. Siinäpä taisi tulla aika laajasti kaikkea, että kysymyksiä otetaan nyt vastaan ja jos varmasti meni paljon ohi, oli sen verran tuhtia tavaraa, mutta toivottavasti pysytte jokseenkin kärryillä. Joo, Pollin mukaan niin kuin 6-7 ei ole käyttänyt AppSheetia tuossahan sä lähdit liikkeelle Eetu tuosta tavallaan, että sulla oli se valmis taulukko, niin kuin usein on, että se rupeaa kertymään tavaraa tuommoiseen Google Sheetiin, joko sen Formsin kautta tai on kerätty tietoa ja sitten todetaan, että okei, että sitten joka riville ei vitsi aina projektista, tai että projektin tietoja haluttaisiin sitten laajentaa vielä erikseen ja sitten ruvetaan tekemään niin kuin ihan toinen välilehti sinne Google Sheetiin, jossa sitten on niille projektille sitten lisätään vaikka asiakasta ja niin kuin sanoit, niin työnumeroa ja muuta. Ja sitten ollaankin jo vähän siinä, että okei, nyt tämä rupeaa niin kuin ehkä siinä kohti voisi sitten niin kuin ehkä joku lamppu syttyä, että tämä voisi ollakin tämmöinen AppSheet, kun meillä rupeaa olemaan vähän niin kuin näitä tauluja enemmän. Eli tavallaan sähän on tehnyt niin kuin sen tietomallinnuksen, se on syntynyt siinä sun päivittäisen tekemisen ohessa ja sitten sä toteat, että okei, me haluttaisiin vähän enemmän tätä tietoa ja rikastaa ja vähän muuta, niin se on sitä kautta syntynyt se tietomallinnus. Niin, että toi AppSheet on vähän niin kuin semmoinen glorifoitu, no tässä tapauksessa glorifoitu Sheetsin muokkaustyökalu, että sä voit lukea ja kirjoittaa sinne, mutta se muoto, miten sä luet ja kirjoitat, on niin kuin, määritelty silleen, että tulee vähemmän virheitä ja se tieto on helpommin saatavilla ja pääsyn oikeudet on tarkemmin määritelty.